Eli morjesta vaan ja tervetuloa tähän videon pariin. Ja nyt tässä olisi tarkoituksena tänään vähän tehdä pikkasen tommonen kyltti tällä meidän plasmaleikkauskoneella, josta saataisiin tommonen pieni mainoskyltti tohon oveen. Ja sitten vähän niin kuin viimeistellä sitä sitten vielä siitä. Ja koneenahan meillä on tämmönen itse tehty plasmaleikkauskone. Tänne rungon on joku joskus aikanaan tehnyt. En ihan tarkkaan tiedä, ilmeisesti jossain Kouvolan suunnalla tää on rakennettu. Ja siellä sitten sieltä sitten kulkeutunut tuonne Veteliin ja Vetelistä se on kulkeutunut sitten meikäläisille, eli ostin sen tuolta Vetelistä semmosena toimivana, mutta projektina itselleni sen ostin kyllä, että ei ollut mikään tarkoitus sitä toimivana saada eikä ihan valmiina koneena, vaan projekti se oli ja siihen sitten 2 kerran jälkeen sitten tuli jo noin savut pihalle tuosta elektroniikasta ja mä sitten tein siihen tommosen oman ohjauksen, se on tommonen Open Buildsin Blackboxin ohjainboksi. Ei ole mikään kaikkein mahdollisen paras tuohon plasmakäyttöön, mutta on se siinä nyt toiminut jonkun aikaa, on nyt jo 3-4 vuotta toiminut siinä ja sillä sitten on tehty, että siinä on niin kuin ainoana ongelmana siinä on, että siihen ei saa THC, eli automaattista korkeuden säätöä, mikä olisi aika tärkeä kuitenkin tässä plasmaleikkauksessa, varsinkin näissä ohkaisemmissa levyissä, että tuossa isommissa se on sitten vähän huono tai helpompi sitten siitä lähteä niin kuin tekemään, kun se ei niin paljon vääntele, kun se kuumentuu. Ja koneenahan sitten mulla on toi Everlastin 80 ampeerinen plasma. Se on ollut ihan hyvä. Alkuun oli semmonen kiinalainen 60 ampeerinen, mutta se ei ollut kyllä kovin hyvä. Että kyllä sen vaan huomaa, että plasmassakin toi hinta- ja laatusuhde kyllä kulkee aika lailla käsi kädessä. Et ei voi niinku, halvalla ei saa hyvää. Toi nyt on ollut ihan kohtuuhintainen ja kohtuullinen, ei varmaan paras, eli varmaan joku hypertermi olisi varmaan paras, mutta eipä ole semmoiseen vielä ollut rahaa. Ja toinen ongelma, mikä tässä koneessa on, niin on juurikin tämä ja yksi ongelma, mikä tässä nyt sitten oikeasti niin kuin on, niin on toi savun poisto, eli täältäkin kun katsotaan, niin tänne tulee jonkun verran savua, että mulla on tuolla tommonen imuri, tuolla näkyy, että se vetää tuolta vähän niin kuin huippuimurina, mutta ei se oikein tunnu olevan semmonen kauhean näppärä tässä hommassa, että kyllä siinä vähän joutuu savua, että mä luulen, että me seuraavaksi tässä koitetaan rakennella savu- tai imuripöytä tohon, että saatais vähän savua vähemmäksi täältä hallista. Semmonen. Mennään katsomaan, kun leikataan.
siinä näkyy valmista lopputulosta. Eli tarkoituksena on laittaa tuo valkoinen tuonne alle ja sitten musta päälle. Ja sitten tulisi kiva joku pieni kiva liimamässä väliin ja sitten jollain ruuvilla tai popniitilla yhteen. Tai silleen, että saisi niinku vaikka oveen tai seinään tai johonkin mukavasti kiinni tommosen, niin ehkä siitä hyvä tulee. Maalaamista nyt en muistanut kuvata, kun olen ehkä vähän innostunut taas tässä hommassa, mutta ei siinä. Ihan normaalilla spraymaalilla maalailin, mitä saa kaupasta. Mut semmonen. Odotellaan maalin kuivumista. Siinä sitten vielä lopullinen kyltti valmiina.